viikonloppuna siellä Joo. vanhoilla taistelutantereilla. Joo. Ensimmäistä kertaa niissä talvisodan paikoilla. Joo. Talvisodan jälkeen, siitä on melkein 70 vuotta. Joo. Minkälaisia tuntemuksia se herätti? No kyllä sen tietää, kun sitä ajattelee sen talvisodan, mitä ei voi kuvitella sen Lassein, kun me vihollinen torjuttiin. Mm-hmm. Ei meillä ollut muuta kuin se muutaman granaatin heitin ja tykkipatteri, mitä vihollisella oli ja valtava massa. Mm. Joo. Esimerkiksi kun sanotaan, kuumin paikka oli Majajoki, mitä mä olen ollut. Niitä oli tankeja tommonen taisi 20 melkein. Ne tuli sieltä metästä niin kuin niittokoneella oli se ajanut. Pien mänttynä lykkäs edellä. Ja ne teki semmoisen systeemi, että ne rupesi hyökkämään sillä tavalla lumihaudassa. Ensin oli yksi tankki edes ja sitten se on niin kuin toi hanhiparvi kun lentää. Sama systeemi. Ja no siitä on itse köykäiseksi, kun oli juoksuhaudas sen kivärin kanssa yksi siellä. Ei ollut muut tuliaseita, kun sitten on pikakiveri ja konepistoli oli. Mutta ne raskamaassa se, ei ne piskatyki, ei ne riittänyt joka lohkoon, joka paikka. Ja sitten kun me saatiin, niin pitkälle annettiin tulla, että se ensimmäinen tankki putosi siihen kaivantoon. Se on 3 syvä ja 4 levi. Metriä siis? Se kaivanto. Joo. Ja kun se on verhottu semmoisilla pitkillä puilla ja niin, kato kun lunta on tullut, niin se on niin kuin naamioittu, että ei ne tietänyt. Se tuli, niin se meni sinne, että hurattu. Joo. Sitten tuli toinen perässä ja meinas, kato, hän auttoi ylös sitä toista. Ja semmos paksu vaijeri, ei sulla se näin paksu ollut, mutta oli kumminkin ainakin 1,5 tuntia sanotaan. Se pudotti sin alas, se toisen tankia. Me puhettiin, että tässä menekää poka tankkiin sen, sä jää siihen monttuun. Joo, tankki jäi käymään ja he jäivät molemmat sinne monttuun. Yöllä niin, kyllä sit haettiin pois. Kyllä se jäi käymään siinä, niin joku hakee sen pois. Kyllä siellä on semmosia, kun sitä ajattelee, näin jälkeenpäin sitä ajattelee, että ei kuissat ollenkaan seljetty siitä granaattisätteestä, kun siellä pidettiin. Esimerkiksi Summalohko, se rutisti ja sitä pommitettiin lentokoneesta. Ja sit sieltä Terion rautatietukki. Se ammoi sen Peltolon korsu sieltä. Sieltä se niin kauan se jumi siihen, että se läpittä tuli. Siinä oli meidän emmänsä 2 kaatunutta, Lainio ja Varjonen. Meidän komppaniasta emmänsä kaatunut. Sitten haavoitus 8. Joo, ja sitten ei meidän auttanut, siinä oli vesijohdot ja mitä vettä, sitten tuli 30 senttiä korsun puolella. Joo, ja sitten komppanian päällikkö sanoi, että hän menee toi ison kiven taahan, kun siinä korsun takana. Että hänen täytyy ottaa komentopaikka sinne, ei tässä. Joo, ja sitten me sieltä oltiin siinä muutama yö siinä kiven takana, niin sitten mentiin Tuomolan korsuun. Toispuoltie summan. Niin. Joo, ja siellä on miesvajaus, meitä meni 2 ryhmää.
meidän komppaniasta. Meitä ei kettä jäänyt, mutta siinä meni useamman mies siinä aikana. Kun se osumakin tuli, niin kui ikä voi niin mennä, että miehestä jääty pitää, mutta kun jotain paljon saada sotilaspuvun kappali, ei mitään jääty. Se niin täysosuma tuli, missä se vartius oli. Joo, ja sitten se toinen osuma tuli siihen korsun etupäähän ja se putosi se katto alas ja messiä sitten tuumattiin, ei meidän auta mikään muu kuin meidän on pakko siitä lähteä. Messa otti se, kun siinä päällikkö nousi korsussa, se jäi se lohkare alahan. Me autettiin hän pois. Siinä on puukorsu siinä päättössä toisinpäin. Siihen meidän matkan sitten popus sillä kerran. Ja sitten tuli komppanian päällikkö sanomaan, että meitä on kutsuttu mennä Majajoelle. Että siellä tarvitaan sulkeasti se Majajoelle. Joo, ja en mä ole niin paljon nähnyt, että olisi kaatuneiko, että yhdessä kasassa olisi ollut. Suomalaisia kanssa. Eikö? Venäläisiä. Siinä on niin kuin 2 piikkilankkaa ja komppanian päällikkö sanoi, että antakaa tulla niitten siihen väliin. Joo, niin kuin, joo, ja siihen sitten niitä, ei siinä sitten mikään auttanut, kun se ihminen oli ihmissä mekki, kun he meitä yritti niin takaisin. Joo, siinä on paljon. Siinä on paljon sitä kaatunut venäläistä. Mäkin ajattelin vallan, kun me otti sen retkelyn, mutta siihen ei päästy. Mä en voinut kävellä semmoista matkakoolista, ei kävellä. Ei. Mutta Tuomolan korsus käytti ja Poppiun se soutti. Mutta Peltolan korsu ei päästy, se on niin ristirasten kaatunut puita ja niin tihuva, että ei ne sanonut, että ei sä pääs sulla jalan, kun mua on leikattu toinen 2 ja toinen kerran ja longa. On se ihmeellistä, mistäköhän tekin löysitte voimavarat selvitä tuosta ja jaksaa tuon kaiken läpi. Et ihminen näkemässä pystyy venymään mahdottomuuksiin, kun on pakko. Joo, ja mulla on se kotoaskani vielä. Mä käyn joka päivä vaimon matkassa. Joo, siellä Vanhankorissa hän on rementoitunut siellä. Ja mä käyn sieltä joka päivä. Mä sanon sille, mulla on mitään muut homma, kun autolla menee ja autolla tulee. Ja mulla on mansikoin määriä joka päivä semmoisen pienen